Terve, se on Jusu täällä taas. Tänään me jälleen kerran ladataan viruksia. Ihan ensimmäisenä meillä on tässä tämmönen virus, millä ilmeisesti noi kaikki Elon Musk-häkkit on tapahtunut. Tiettekö, että näitä lähetetään tubettajille. Ne sanoo, että joo, tässä on tämmönen chip-tiedosto, avaa tää, täällä on niin kuin lisätietoa tästä yhteistyöstä, tai tässä on kokeiluversio tästä pelistä, mitä me halutaan, että sä mainostat. Tää on todennäköisesti, miten esimerkiksi Hurhurin kanava häkkeröitiin silloin, miten Linus Tech Tipsin kanava häkkeröitiin silloin. Ja tossa on tosiaan paha, jos sulla on iso yritys, siellä voi olla monta työntekijää, ja niillä kaikilla saattaa olla pääsy sun YouTube-kanavalle. Niin se on vähän skuffed, jos niiden koneelle tulee virus. Me ladataan ensimmäisenä toi, katsotaan mitä se tekee. Todennäköisesti ei kauheasti mitään. Ja sen jälkeen ruvetaan lataamaan tosia viruksia, kunnes tää tietokone ei enää toimi. Kunnes toi Windows ei enää käynnisty. Ja tosiaan tän videon on sponsoroinut Jusun tarrakauppa, jusunvaalsit.com. Käykää tilaamassa meikäläiseltä noita tosi siistejä tarroja. Kiitos suuresti kaikille, jotka niitä on tilannut. Se oikeesti on hyvä donata meikäläiselle. 5,50 on yksi tarra plus postitus. Käydään ensimmäisenä tottakai lataamassa Bonsibody. Ei voi olla virusvideota enää ilman Bonsibody. Se on niinku käytännössä 50% tän videon kontentista. Tää tietokone on oikeesti beyond fucked. Oikeesti varmaan lataa jotain Windows-päivitystä vaan taustalla, ja siksi se on niin helvetin hidas. Kyllä, Windows olen hyvin tietoinen, mä juuri pistin sen pois päältä. Siirretään Bonsibody työpöydälle joskus. Sitten kun se päättää tehdä jotain. Miksi tää on näin hidas? Miksei se edes aloita? Kato! Mä vittu tiesin, miksi se oli niin hidas. Joo, tää oli päivitetty uusimpaan versioon jonkun aikaa sitten, mut selvästi tää virtual machine ja tää läppäri lataa kummatkin Windows-päivityksiä nyt yhtä aikaa. Ja tää ripulipaska menee siitä aivan tukkoon. Siis aivan tukkoon. Prossu on aivan tapissa. Kaikki on ihan fine. Miksi siellä on vittu OneDrive päällä? Trippaanko mä? Näenkö mä OneDriven tuolla? Juu, siellä on miksi siellä on OneDrive? Mä en halua mitään vitun OneDrivea ja nyt se Explorer.exe kaatu taas. Ja rehellisesti, pitäisköhän mun pausettaa tää video, lataa noin päivitykset ja tulla myöhemmin takaisin. Edge update. En mä haluu mitään Edge updatea ja en mä ole käyttämässä Edgeä. Okei, mä lataan noin päivitykset BRB 3 tunnin päästä. No niin, tunteja myöhemmin. Toi itse läppäri on nyt ladannut sen päivityksen. Toi virtual machine vieläkin lataa jotain päivitystä, mutta se ei näyttäisi menevän ylöspäin. Tää toimii nyt niin hyvin, että mä sain Bonsibodyn ladattua. Eli heti toimii paljon nopeammin, kun toi hostitietokone on ladannut noin vitun päivitykset. Well, hello there! I don't believe we've been properly introduced. Kyllä me tunnetaan, Bonsibody, kyllä me tunnetaan. Nice to meet you! Many nicknames Jacques Olmetron and Sequoia. Joku siinä aikaisemmassa videossa kyseenalaisti, että onks Bonsibody oikeesti edes niinku virus. Jälkikäteen äänittävä Jusu tässä. Bonsibody oli juttu vuosina 1999-2004. Se oli rakennettu Microsoftin agent-systeemin päälle, johon kuului muun muassa Klippy ja Rover the Dog, jotka sä saatat tunnistaa. Mutta tää sovellus latasi sun koneelle asioita pyytämättä, vaihto sun selaimen aloitussivun bonsibody.comiksi ja tunki sun ruudulle mainoksia, jotka näytti ihan Windowsin omilta ilmoitukselta, jotka sitten huijasi ihmisiä lataamaan erilaisia asioita. Bonsibody kans stalkkas kaikkea, mitä sä teit sun koneella ja lähetti niistä tiedot eteenpäin. Ja sitä kanssa, jos sä poistit Bonsibodyn, niin se ei kokonaan poistunut sun koneelta ja teki kaikkea muuta tosi kivaa. Sitten Bonsibody lopulta haastettiin oikeuteen ja Microsoft merkkasi Bonsibodyn virukseksi, joten jos sä nyt sen lataat, niin Windows kitisee. Tällä hetkellä Bonsibody ei kai yhdistää millekään serverille, eikä se oikein tee sun koneella mitään. Mut kuitenkin mennään nyt lataan tää vitun tubettajavirus. Vihdosta viimein päästään näin pitkälle. Tää oli joku sähköposti, mikä mulle tuli tonne mun niinku business YouTube-sähköpostiin, missä ne oli silleen, että joo, meillä olisi tämmönen niinku tarjous sulle, me ollaan tämmönen brändi, ne myy tyyliin vaatteita tai jotain, ja täällä pitäisi olla kuvasto. Siis tämän pitäisi olla toi salasana. Joo, toi on toi salasana, ei se vaan toimi. No, kai me ei sit ladata sitä enää, ehkä sitä ei oo enää siellä, ehkä ne vaihto sen salasanan. Tää on kuitenkin aika tuore sähköposti, niin on se ihmeellistä, mutta rehellisesti, jos me oltais saatukin se ihmeen Tesla-virus, niin eihän se silleen nähtävästi mitään tee. Se vaan on tuolla taustalla, sit se yrittää varastaa sun YouTube-salasanan ja sen ihmeen keksimil sinne pääsee kirjoitumaan, kyllä te tiedätte, ja sitten käy huonosti. Oho, äijä vaan kuuntelee bängereitä, mitähän se kuuntelee.
Hyvää huomenta, olen jälleen saapunut takaisin. Heitä tästä olla Bonsibari välittömästi päälle. Totta kai sieltä saapuu meidän rakas apina, joka haluaa meidän sosiaaliturvatunnuksen. Kai me ruvetaan suorittamaan näitä vitun troijalaisia, ei siinä niinku mikään muu auta. Warning, this program contains dangerous Trojan, so do not run it on a real computer. It will lead to the fact that your computer may not start. Juu, ei mua vittu kiinnosta. Ei mua kiinnosta, äijä. Kai me voidaan ladata vielä lisää. Tää taisi olla se, missä oli epilepsiavaroitus. Tämmönen tietokone tällä kertaa. Musta tuntuu, että me ollaan aika vittu done. Me koitetaan vielä lataa lisää viruksia ennen kuin tää vittu... Musta tuntuu, että tää tuhoo mun tietokoneen. Mulla on vähän semmonen fiilis, että me saatetaan joutua asentamaan Windows uudestaan. No hei, ainakin tää on visuaalisesti mielenkiintoinen. Sitähän me täällä haetaan, että se virus on mahdollisimman visuaalisesti mielenkiintoinen. No niin, tää on nyt ihan, tää on vittu next level haaste. Anna mun lataa se. Brr. Nyt mennään eikä meinata. Yes, run. Joo, en tiedä mitä siinä luki, mutta antaa palaa vaan, poju. Antaa palaa vaan, saatana. Hitte niin, oho, hei! Tää vaan pahenee ja pahenee. Trojan horse pistetsi. Nyt siellä on palloja. Ei. Matematiikan tunti on... Vienut mun tietokoneen. Hei, kyllä tätä konetta pystyy vielä käyttämään, niin tässä on mitään. Mä sanon toi salasana tosta kopioitua, niin kaikki on ihan mitä siinä lukee? You can't feel anything. Oh shit. Tuntiko mun poika? Mä saan sitä kopioitua. Oh shit! Tää tulee olemaan... Ah, no niin. No, se oli siinä sitten. Mieti, kun sä oot joku random ihminen ja sun tietokone rupee yhtäkkiä tekee noin. Mitä sä kelaat? Ai, tää on se, mihin tää käynnistyy. Tää on niinku se juttu nyt. Ei helvetti. No, se meinaa sitä, että... Mä lataan tuolle toiselle virtual machinelle Windows-päivitykset ja BRB 3 tunnin päästä. No niin, ja nyt mun viimeinen taikatemppu tulee olemaan se, että me avataan kaikki nämä tiedostot, kaikki nämä virukset. No, osa niistä oli trojalaisia ja jotain muuta, mutta ihan sama. Me avataan ne kaikki yhtä aikaa ja katsotaan, kun tää tietokone kärsii. Ei se alu... Vittu, joo, no. Se on ymmär... Ongelma, me ei saatu niitä kaikkia auki. Tie, kyllä joo, tie. Sammutetaan se kone. Mulla muuten paistuu tuolla kalapuikkoi samalla, koska täällä kesti niin vitun kauan lataan noita päivityksiä, että mä rupesin tekemään ruokaa. Mä kerkesin keittää noin perunat niin kuin ennen kuin tää asensi noin päivitykset. Miau! Meitsi sai muuten Lantrekeilta paikan striimaajana, et on tulossa sinne striimaamaan, et kattellaan siellä sitten. You are next! Tää vaihto ton nimen. Se hyvin hitaasti avaa sen. Mitähän siellä työpöydällä odottaa? Ahaa! I can see you. Don't look behind you. Aivan, se varmaan pisti muuten Virus Threat Protectionin takaisin päälle, kun mä käynnistin tän uudestaan, mä en edes tajunnut. Se rupeaa kohta heittämään noita viruksia helvettiin täältä. Aika moni noista ei toiminut. Musta tuntuu, että se Windows Defender rupesi trollaan siellä jotain omaa, mutta sit toisaalta musta tuntuu, että nämä virukset vittuu tervaa se. Mitähän Windows Defender sanoo? Okei, mä menen kattoo niitä kalapuikkoja. Toivottavasti tää ei tee mitään ihmeellistä sillä väliin. Joo. Selvästi se ei kyllä kauheasti tee. Voitko nyt vittu oikeesti painua helvettiin vittu Windows antivirus? Mä en pysty enää edes sammuttaan sitä, kun tää kone lagaa niin paljon. No kattellaan joskus vittu tunnin päästä, jos tää tekee jotain.
No niin, me saatiin se pois päältä. Häh? Laitoiko se sen takaisin päälle? Niinku näittekö, välittömästi pisti sen takaisin päälle. Häh? Mitä vittua? Miks se on vieläkin päällä? Vitun Defender, mä sammutin sen jo 2 kertaa. Miksei se mene pois päältä? Mikä näistä viruksista pistää mun antiviruksen takaisin päälle? Mikä vitun juttu tää nyt on? Jaha, no, okei. Okay. Legit, mä en saa antivirusta enää pois päältä. Tää vitun tietokone on... Mä en tiedä miksi. Mut se ei suostu tässä Windowsissa menemään pois päältä, vaikka mä pistin sen pois päältä. Vittu, mä lopetan tän tähän. Mä oon istunut tässä aivan liian monta tuntia venaamassa, että Windows-päivitykset lataa ja mun pitää niinku lähtee. Et meitsi ei oo paikalla viikonloppuun. Mä tuun joskus ensi viikolla takaisin ja tulee varmaan lisää videota ja Lantrakeilla tavataan ja silleen. Ei tässä Skype, vittu, ei tässä auta. Ei legit auta, se ei mene pois päältä, mutta kyllä me yksi kone jo prikattiin.